Saarijärveltä kotoisin. Se on semmoinen pieni paikka tuolla Keski-Suomessa, hyvin pieni. Näin. Ja se on hyvä. Aikoinaan asuin Helsingissä pitkään, 10 vuotta. Ja mä muistan aina siellä, kun mä kerroin ihmisille, että helsinkiläisille, että mä asun, tai mä oon Saarijärveltä kotoisin, niin ne aina oli silleen, että ai jaa, sä oot Saarijärveltä, joo joo. No, missä siellä Saarijärvellä sä asuit? Niinkö? Niinkö joo, että siinä kun meet Saarijärvelle, niin vasemmalla. Muista tämä! Jos olet meille menossa tulossa, niin vasemmalla, älä mene oikealle, sinä asuu möttiset. Ja jos menet möttiselle, niin pyyä niitä rahaa, ne on vieläkin meille velkaa.